Hyvä vittu. Ai. Joo, se kuuluu tähän asti. Gott weiß, ich will kein Engel sein. Oh,
Mika Kantola. Käärme tää mässupussi. Soikki rupes rohmuttaa, et heti näin kaikkein pahimpiin. Soita sinne, et me tullaan sinne. Mua soittaa krat. Kuinka se on mennyt? Näettekö se ilmekkäin värähdä? Luettaa se. Sen ei idea tästä. Se on paremmin. Tuo mun pitää vähän muistaa, mulla on liian passaset tehty. Se tuli likaa dekki. Niin. Tää rupee kuivuu ihan liikaa, lähetään himaan. Tää rupee kuivuu. Jep. Jos näin on.